No niin, oikein hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa Kirjuri-webinaariin. Meillä on tänään ilmoittautuneita todella mukavasti tulossa paikalle ja aloitellaan. Kyllä, eli tänään aamuna tällainen reilu puolen tunnin infopaketti Kirjurista ja aiheena esittely, hyödyt ja tulevaisuus. Ja ketä meitä on tänään äänessä? Allekirjoittaneen lisäksi Kirjuria tulee tuota pikaa esittelemään Saarisen Matti. Hän vastaa meidän tuotekehityksestä ja kertoo hieman sitten taustoistaan lisää. Tässä odotellaan vielä, että Matti myöhäiset vielä tulevat mukaan tähän, niin voisin ihan nopeasti esitellä itseni, eli Jussi Lehtorintala, ja toimin Kirjurin myyntipäällikkönä ja yrityksen osakkaana, ja päätehtävänä huolehtia, että asiakkailla on kaikki hyvin ja uudet asiakkaat saavat riittävästi tietoa sitten hankintapäätöksen tueksi. Ja Raumalta käsin operoin, ja täällä Raumalla on noin 10 astetta pakkasta ja näköjään sitä luntakin alkoi just tulemaan. Ja itse asiassa, jotta me saataisiin tuohon meidän chattiin heti mukavasti eloa, niin jokainen voisi halutessaan laittaa vaikka oman etunimen, paikkakunnan ja säätilan, eli missä päin Suomea sitten näyttääkin. Ja oma taustani on sellainen, että ura alkoi toimin yrittäjänä noin 15 vuotta eri aloilla, ja siinä tuli rakastuttua taloushallintoon oikeastaan, ja kouluttauduin siinä työn ohessa. Ja sitten kun tavallaan vähän kyllästyin niihin toimialoihin, joilla toimin, niin sitten hakeuduin taloushallinnon pariin, toimin muutaman vuoden sitten isossa tilitoimistossa, myyntitehtävissä, asiakasrajapinnassa, ja sitten tapahtui yhdenlainen käänne 2019, pääsin mukaan ohjelmistoyritykseen Fennoalle, jossa toimin 5 vuotta sitten tilitoimistojen kanssa ja tietenkin sitä kautta myöskin tilitoimistojen asiakkaiden kanssa. Ja nyt ollaan sitten tavallaan modernin teknologian parissa edelleen, mutta mukana on myös sitten tämmöinen taloushallinnon tietty standardi, tietosisältö ja tietopalvelu. Eli ympyrä on tavallaan sulkeutunut. Mutta lähdetään liikkeelle. Kaikki ovat varmasti päässeet mukaan ja sieltä näköön tullut mukavasti säätietoja pitkin Suomea. Samalta ainakin länsirannikolla näyttää kuin täällä Raumalla. Hyvä. Mitä meillä tänään on ohjelmassa? Meillä on tiivis paketti ja aloitetaan ihan sillä, että kerrotaan Kirjurin taustoista, mikä se on, mihin tarpeeseen se on tehty. Sitten käydään läpi vähän tuossa syksyllä tehdyn käyttäjäkyselyn tuloksista keskustellaan. Sitten kerron uudistuneesta Kirjurista, siihen liittyvästä uudesta lisenssimallista ja tietoturvasta. Ja sitten kehiin astuu Matti, joka sitten konkreettisesti esittelee uutta Kirjuria. Ja tämänhetkisen palvelun jälkeen katsotaan, mitä on tulossa sitten seuraavaksi Kirjuriin, eli tällaista roadmap-tyylistä infoa. Ja sen jälkeen voitte sitten esittää kysymyksiä, ja ne kysymykset esitetään tuonne webinaarin chattiin, eli jokaisen osallistujan mikrofonit on esityksen ajan mykistettyinä. Meillä on sen verran tuolla nyt yleisöä, että pysytään hyvin järjestyksessä. Kun laitetaan ne kysymykset tosiaan sinne, niin me poimitaan ne sieltä lopusta ja vastaamme niihin sitten ajan puitteissa. No niin, Kirjurin taustaa. Mistä kaikki on alkanut? Eli Kirjuri-tuote Oy on perustettu jo vuonna 1999, ja sen yksi tarkoitus on hallinnoida ja ylläpitää näitä yleisesti käytettyjä liike-, kiinteistö- ja yhdistyskirjuritilikarttoja. Ja näihin tilikarttoihin liittyy myös sitten ohjeistus, miten niitä käytetään, ja sen rinnalle syntyi sitten tällainen Kirjuri-tuote-tietopalvelu taloushallinnon ammattilaisille, eli tietynlainen käsikirja. Ja
Tässä on paljon aikaa kulunut, mutta standardi on pysynyt, tilikartat ovat vakiinnuttaneet asemansa, ja viime vuonna tapahtui iso askel sitten, kun tämä Kirjurituote Oy tuli osaksi meidän teknologiayritys Dastox AI:ta, joka kehitti taloushallinnon alalle sitten taas tällaista tekoälypohjaista ratkaisua, ja tässä yhdistyi moderni teknologia, alan vakiintuneet standardit ja tietopalvelu. Ja meidän tiimillä on todella vankka kokemus, laaja-alainen kokemus paitsi taloushallinnosta, myöskin modernista teknologiasta ja yleisesti ottaen yrittäjyydestä. Ja meidän missio on vapauttaa kirjanpiteen aikaa siihen asiakastyöhön ja asiantuntijapalveluihin, eli siihen oleelliseen, tuomalla se taloushallinnon tietosisältö helposti saataville. Et nykyään tietolähteitä on paljon, ja myöskin, että mikä on luotettava tietolähde, niin se ei ole nykypäivän ihan niin selvää. No me lähdettiin liikkeelle sillä, että me lähdettiin kysymään Kirjurituotepalvelun käyttäjiltä asioita, että siellä on aika laaja käyttäjäkunta, siellä on satoja yrityksiä, tuhansia käyttäjiä, ja syyskuussa tämä tutkimus tehtiin, ja tulokset olivat imartelevia, häkellyttäviä suorastaan, eli 88% käyttäjistä oli tyytyväisiä tai erittäin tyytyväisiä. Suositteluindeksi oli ihan huippuluokkaa 58, eli tämähän on asteikolla -100, +100, eli vahvasti mittari on siellä vihreällä. Ja 41% vastaajista antoi palvelun arvosanaksi jopa täyden 10. Eli tästä lähdettiin liikkeelle. Haluttiin vielä tästä edelleen parantaa. Ja mikä oli sitten syksyllä palvelun se nykytila ja missä palvelu käytettiin? Eli tätä tietopalvelua hyödynnettiin, kun työssä tulee vastaan joku epäselvä kirjaustilanne, erityiskysymys tai tarve varmistaa joku asia. Eli silloin kun se vastaus ei tule sieltä apteekin hyllyltä, niin silloin katsottiin tältä Kirjurituotepalvelusta. Ja koettiin, että vastaus löytyy palvelusta aina nopeasti, luotettavasti, ja erityistä kiitosta palvelu sai sit helppokäyttöisyydestä, tiedon löydettävyydestä ja sisällön laadusta. Mitä haluttiin sitten lisää, mitä haluttiin parantaa? Ihan ensimmäisenä nousi esiin älykkäämpi hakutoiminto ja tekoälyn turvallinen hyödyntäminen. Eli tuodaan sitä modernia nykyteknologiaa siihen palveluun lisää. Sitten toivottiin asiakaskohtaisia kirjausohjeita, modernisoituu käyttöliittymää, eli tämä Kirjurituotteen käyttöliittymä oli kuitenkin jo iäkäs ja kaipasikin ihan teknistä uudistamista, niin tätä toivottiin myös käyttäjien taholta. Sitten toivottiin sopimus- ja asiakirjapohjia, eli että palvelussa pystyy tekemään vaikka peruspöytäkirjat, sopimukset, tällaiset perusdokumentit, joita siinä tilitoimistonkin arjessa tarvitaan, tehdään niitä asiakkaille, niin ne hoituisi samassa paikassa. Ja sitten toivottiin vielä mallikirjauksia ja esimerkkejä. Ja kaikki tämä palaute oli tämän meidän uuden kirjurin suunnittelun ihan se peruskivi. Eli ei yritetty keksiä täällä meidän oman porukan kesken, että mitä uutta tehtäisiin, vaan kysyttiin käyttäjiltä ja tehtiin sitten, priorisoitiin sen mukaan uudistuksia. No, uusi kirjuri, jota kohta katsotaan tarkemmin, niin tarkoitti myös hieman sitten tätä lisenssiuudistusta ja tätä tuotteistamista. Eli vanha kirjurituotepalvelu, niin siinä hinnoittelussa oli huomioitu se, käyttikö käyttäjä liikekirjurin tilikarttoja vai kiinteistökirjurin tilikarttoja ja niitä ohjeistuksia. Ja tämä johti aika kompleksiseen hinnoittelumalliin, josta tulikin palautetta, eli siellä saattoi olla tilitoimiston sisällä joillakin liikekirjuritilikarttojen ohjeistukset, joillakin kiinteistökirjurin ohjeistukset, ja kun hinnoittelumalli oli degressiivinen, niin ei oikein sitten ollut selkeää kuvaa, että miten se hinta muodostuu. Ja se sisältö myöskin muuttui nyt, koska meidän uusi palvelu sisältää paljon muutakin kuin ne tilikarttojen ohjeistukset, niin tavallaan tehtiin sitten ihan uusi selkeä kirjurilisenssi. Se on yksi selkeä käyttäjähinta koko sillä tietosisällöllä. Ja nyt siellä on myös sitten se uudistettu älykäs hakumoottori, hakutoiminto. Ja tuossa on päivämäärä 4.12. Se on päivä, jolloin uusi kirjuripalvelu tuli eetteriin, ja sitä ennen tilatut lisenssit niin pysyy entisellään, että me ei olla koskettu siihen hinnoitteluun.
toistaiseksi, eli voi siirtyä jo halutessaan uuteen kirjurilisenssimalliin, mutta sen jälkeen tehdyt tilaukset on sitten jo tätä uutta mallia. Ja huomioikaa, että vanhaa kirjurituotepalvelua ei enää päivitetä, ja se tullaan aikanaan sulkemaan tässä alkuvuoden aikana, eli suositellaan siirtymään nyt ihan viipymättä uuden kirjuripalvelun käyttöön. Se on käytännössä ihan vastaava kuin se vanha, hieman uudella ulkoasulla, mutta pyritty pitämään kaikki tieto samassa tutussa paikassa kuin ennenkin. Sitä rohkeasti vaan kokeilemaan. Ja sitten vielä maininta tietoturvasta, koska meillä tulee olemaan nyt mahdollisuus tallentaa kirjuriin sensitiivistä tietoa asiakkaista, niin ihan ensimmäisenä toteutettiin kaksivaiheinen tunnistautuminen. Sehän tarkoittaa sitä, että käyttäjätunnuksen ja salasanan lisäksi se kirjautuminen vaatii vielä vahvistuksen esimerkiksi puhelinsovelluksesta. Tämä on ihan arkipäivää muissakin järjestelmissä tai verkkopankissa tai näin. Ja tämähän tekee sen, että tämä estää sen kirjautumisen, jos vaikka salasana joutuu väärin käsiin. Ja näitä toimintoja tuodaan tosiaan kirjuriin sitten ajan myötä koko ajan enemmän. Ja ensimmäisenä tulevat nämä sopimus- ja dokumenttipohjat, joita voi asiakkaille tehdä, joten silloin myöskin tämä tietoturvan tiukentaminen tulee aiheelliseksi. Tässä nyt tärkeimmät taustatiedot, ja nyt päästään sitten ihan konkreettiseen esittelyyn, eli Saarisen Matti, tosiaan, joka vastaa meidän tuotekehityksestä, niin ole hyvä, lava on sinun. Kiitos Jussi. Mukava olla täällä webinaarissa teidän kanssa ja kiitos kun tulitte meidän webinaariin. Todella mukava, että teitä on näin monta linjalla. Minä esittäydyn itse todella lyhyesti tässä myös ensin alkuun. Osan teistä on voinut tavata, mutta suurta osaa en. Minun taustani on sellainen, että mä olin aikanaan uran alkuvaiheessa Nokialla ja yrittäjänä ja Applella ja uudestaan yrittäjänä. Ja sitten Talenomilla olin muutaman vuoden tekemässä Talenom-tilijaskaa muun muassa ja muita Talenomin uusia projekteja. Ja sieltä sitten lähdin yrittäjäksi. Ja nyt sitten tässä. Ja teen itsekin kirjanpitoa pienelle joukolle yrityksiä. Ja edellinen webinaari oli helpottavasti alvipäivän jälkeen. Nyt sitten alvipäivä on jo takana. Ja ollaan tavallisessa viikkoarjessa varmasti. Harri, voisitte laittaa mulle mun tuon ruudun jaon päälle, niin minäpä esittelen sitten uuden kirjurin. Ja osa teistä on voinut jo kokeilla kirjuria, mutta toivottavasti tämä näyttää tutulta niillekin, jotka eivät vielä ole kokeilleet tätä uutta kirjuria. Tässä uudessa kirjurissa, ihan niin kuin siinä vanhassa kirjurituotteessakin, täällä vasemmassa reunassa on tämmöinen sivupalkki, josta löytyy nämä meidän eri sisällöt. Eli meillähän on uutisarkisto, johon me itse kerätään alta uutisia, tärkeimpiä uutisia, liikekirjuritiliointiohjeet, kiinteistökirjuritiliointiohjeet, tärkeimmät oikeustapaukset, tärkeimmät kirjanpitolautakunnan lausunnot. Siellä on suuri joukko niitä, että jotkut lausunnot on sellaisia, että niitä ei ole tuotu tänne, koska ne on käsitellyt jotain hyvin erityistä tapausta. Kirjanpitolautakunnan yleisohjeet, sitten olennainen lainsäädäntö ja sitten myös verohallinnon ohjeet, joka on meillä uusi sisältökokonaisuus täällä. Mä näytän sen tuossa hetken kuluttua. Ja minä käyn tässä läpi nämä, mitä meillä täällä nyt on, ja sitten myöhemmässä vaiheessa tätä webinaaria vielä, että mitä tänne edelleen on tulossa lähiaikoina. Ja täällä kirjurituotteen ytimessähän on tämä liikekirjuri ja kiinteistökirjuri tilikartat ja niiden tiliointiohjeet edelleen. Ja tämäkin vielä näyttää aika lailla samalta kuin se, vähän värit on erilaiset kuin mitä siinä vanhassa kirjurituotteen palvelussa, mutta mikä sitten on nyt muuttunut, niin me lähdettiin parantamaan tätä käyttökokemusta sillä tavalla, koska täällä on paljon ohjeita täällä tilikarttahierarkiassa ja tiliryhmätasolla. Että kun mä täältä klikkailen tätä eteenpäin, niin mä voin helposti aina palata tästä ylöspäin scrollaamalla ja nähdä, että mitä siellä ylempänä ohjeissa sanottiin. Jos mennään vaikka tästä kehittämismenot, ja täällä on
kehittämismenojen kohdalla, että tilille kirjataan aktivoitavat kehittämismenot, katso ryhmätason selostus, niin mä voin tästä helposti scrollata ylöspäin ja nähdä, että mikä se oli se ryhmätason ohje, missä nyt tässä tapauksessa meillä on suurin osa näistä ohjeista tässä kehittämismenojen kohdalla. Ja täältä voi ihan vapaasti scrollailla tätä puuta ja se sujuvasti aukeaa tähän sitten. Mennään vaikka vieraspääoma ja pitkäaikainen vieraspääoma ja tässä rullailee koko ajan sujuvasti nämä ohjeet oikealla puolella. Ja tässäkin taas edelleen, vaikka tässä on pääomalainoista kyse, niin tässä yläpuolella tiliryhmätasolla on sitten muun muassa ehdot, että milloin pääomalaina kuuluu vieraaseen pääomaan ja milloin se voikin kuulua omaan pääomaan. Ne on tässä kuvattu. Ja täällä on tietysti koko tilikartta vastattava tase ja tulos. Kaikki löytyy täältä näin. Ja kaikkia näitä voi sitten selata täältä. Näin. Sitten kiinteistökirjuri toimii aivan samalla tavalla identtisesti, että täältä voi scrollailla näitä ja se tässä, nämä tilihierarkia-ohjeet näkyy koko ajan tässä vieressä. Ja jos on nyt sellaisia ihmisiä linjalla, joilla ei ole tuttuja nämä meidän tiliointiohjeet, niin tänne voi mennä tänne kirjuri.fi osoitteeseen ja luoda sieltä ilmaiset koekäyttötunnukset, jolla pääsee sitten kokeilemaan vielä ihan livenä, että mitä siellä on. No, sitten lähdetään yhteen tämmöiseen muuttuneeseen asiaan. Kaikista toivotuin parannusehdotus tänne kirjuriin oli parempi haku. Ja koska se oli, te asiakkaat sanoitte, että se on toivottu ominaisuus, niin me sitten teimme sen. Me haluamme teitä kuunnella. Ja se toimii nyt sillä tavalla tämä yläreunan hakupalkki, että se ei pelkästään tee semmoisia tarkkoja sanahakuja, että pitää olla juuri joku tietty sana. Vaikka sekin kyllä toimii niin kuin mä voin näyttää, mutta nyt se erityisesti lähtee hakemaan sen täältä sisällöistä semmoisia sisältöjä, joiden merkitys liittyy tähän hakutermiin. Usein se voi näyttää kirjaimellisesti niin kuin tavalliselta haulta, mutta minä näytän sitten, mitä se voi tarkoittaa. Ja nyt tehdäänpä muutama haku ja katsotaan, miten tämä haku toimii. Jos haetaan vaikka leasing täältä. Tässä tulee erilaisia vastauksia. Minä voin tästä myös filtteröidä, että mitä sisältökokonaisuuksia mä haluan sisällyttää siihen hakuun. Mä voin valita vaikka, että nyt otetaan vaan liikekirjuritulokset. Ja sitten kun mä painan tästä ensimmäisestä hakutuloksesta, se sitten aukeaa tähän näin tämä haun tulos. Eli nyt tässä ollaan niin kuin muiden tuottojen puolella leasing-hyvityksissä. Ja tähän tulee tämmöinen haun palkki, josta mä voin sitten kätevästi selata näitä tuloksia. Nyt ollaankin sitten leasing-hyvityksissä kulujen puolella. Ja mä voin tästä painella sivulle ja se sujuvasti tässä ja kätevästi menee läpi nämä tulokset ja löytää sieltä sen kone- ja kalustoliisingin. Niin että mä yhdellä klikillä aina näen sen seuraavan tuloksen. Sitten tehdään tästä joku toinen haku, vaikka edustus. Niin, sitten tässä näin mä voin myös taas scrollailla täältä, että se löytää edustustilaisuudet, edustuslajat, edustusmatkat, edustustilat. Sitten se näyttää mulle tämän koko ryhmätason ja näin. Ja tämä me toivotaan, että toimii paljon paremmin kuin se vanha haku. Tehdään sitten vielä joku muu koehaku. Laitetaan tänne vaikka, että löpö. Mitä se löytää löpöllä, niin se löytää täältä ajoneuvojen polttoaineet ja käyttövoima, vaikka mä hain löpö. Ja tämä on nyt sitten esimerkki tämmöisestä tekoälyteknologioihin pohjautuvasta hausta, miten me ymmärretään sanojen merkityksiä. Täältä voi myös kysyä kysymyksen tässä haussa siihen tapaan, että vaikka, että miten kirjaan polttoaineen voisi kirjoittaa tähän, ja se myös antaa sitten sieltä hakutuloksia. Sitten tässä edelleen toimii myös tämä sanatarkka haku, jos mä haen tästä vaikka, että realisoitumaton kurssivoitto. Niin tämä sitten antaa mulle niitä hakutuloksia täällä tarkassa erityisesti, joissa on tarkka sanamatchi.
Eli nyt tässä tämä löysi sitten valuuttakurssivoitot 9260 ja täällä on sitten mainittu realisoitumaton kurssivoitto, ei ollut veronalaista tuloa vuoteen 2009 saakka. Ja toivottavasti tämä haku teitä palvelee paremmin ja laittakaa meille toki palautetta. Me todella paljon arvostetaan kaikkea palautetta, mitä teiltä tulee. Jos teillä tulee hyviä tai huonoja kokemuksia haun kanssa, niin laittakaa meille viestiä tulemaan, niin me mielellään luetaan ja käsitellään. Sitten mä lyhyesti esittelen tämän verohallinnon sisältökokonaisuuden. Verottajan sisällöt on todella laadukkaita ja tärkeitä, mutta niitä on joskus hankala löytää sieltä vero.fi-sivustolta. Samoin on niin, että me tietysti halutaan, että meidän haku sujuvasti ulottuu jatkossa sinne verohallinnon sisältöihin, niin sen takia me sitten tuotiin nämä verohallinnon syventävät vero-ohjeet tänne kirjuripalveluun. Ja nyt tämä on siitä poikkeava sinne verohallinnon omalle sivustolle, että täällä me ollaan valmiiksi sitten kategorisoitu niitä vero-ohjeita. Niitä on suuri joukko, niitä vero-ohjeita, mutta täältä me voidaan sitten aihepiireittäin lähteä katsomaan, että mitä ohjeita siellä löytyy kustakin. Ja täältä mä nyt sitten löysin helposti uuden ajoneuvon verotusarvodokumentin esimerkiksi. Ja täällä sitten voi katsoa alkuperäisen dokumentin vero.fi-sivustolla tai sitten voi lukea sen täältä ihan tästä samasta. Jos mä menen tuosta vielä takaisin, niin täällä on sitten sekä syventävät vero-ohjeet, että tosiasiassa sitten myös muutkin tämmöiset uutisluontoiset dokumentit sekä sitten verohallinnon päätökset. Tässä on vaikka verohallinnon päätös autoveroilmoituksella ilmoitettavista tiedoista. Toivottavasti tämä auttaa teitä löytämään nopeasti ne lähteet, joiden perusteella te voitte tehdä sitten luotettavia ja hyviä valintoja ja myös kertoa asiakkaille, että millä perusteella asiat tehdään. No, tässä nyt tuli tärkeä ja olennainen sisältö täältä nykyisestä kirjuripalvelusta. Ja Jussi, siirrän puheenvuoron sinulle. Kiitoksia. No niin, eli mitä sitten seuraavaksi on luvassa, niin katsotaan ihan niitä sitten seuraavaksi. Eli siellä käyttäjien toivomuksessa tosiaan oli tuo älykäs haku, ja meidän teknologiayrityksellähän oli jo valmiina tällaista tekoälyteknologiaa, jota voitiin aika hyvin soveltaa myös tähän kirjuripalveluun. Eli me ei tulla jäämään tuohon älykkääseen hakuun, vaan me tuodaan seuraavaksi tällainen älykäs kysy kirjurilta chat-palvelu. Eli sillä pystyy sitten jo laajemmin taustottamaan sitä kysyttävää asiaa, sillä voi tarkentaa, jos hakutulos vaikka ei vastaa sitä kysymystä, on vaikka tullut vähän vaillinaisesti aseteltua se kysymys, niin sitä voi tarkentaa, eli voi tällä keskustelumallisesti sitten selvittää asioita. Ja tästä tulee tällainen testi-beta-versio kaikille käyttäjille ilmaiseksi testikäyttöön, ja se tulee tässä ihan lähiaikoina, ja halutaankin siitä sitten palautetta käyttäjiltä, että mitä siitä tykätään, meneekö kaikki hyvin sen kanssa keskustellessa ja näin poispäin. Toinen asia, joka tulee nyt tässä lähiaikoina, mikä oli siellä käyttäjien toiveissa, on nämä sopimus- ja asiakirjapohjat. Eli olemme tehneet yhteistyösopimuksen Dokuen kanssa ja sen kautta integraation Dokueen, eli kirjurista löytyvät jatkossa juurikin nämä suosituimmat pöytäkirjapohjat, sopimuspohjat, mitä niille asiakkaille voi sitten tehdä suoraan sieltä, että jos kysyy vaikka, mitä dokumentteja tarvitaan vaikka suunnatun osakeannin järjestämiseen, niin meiltä löytyy ohjeet ja sieltä löytyy myös painikkeet niiden dokumenttien laatimiseen. Tästä tulee infoa perästä. Ja meillä on 10. helmikuuta yhteiswebinaari Dokuen kanssa. Voitte meidän kirjuri.fi etusivulta ilmoittautua sinne, jos vielä ette ole ilmoittautunut. Ja sitten integraatioita. Tämä itse asiassa ei ole tulevaa, vaan tämä on ihan nykypäivää. Eli halutaan toteuttaa integraatiota taloushallinnon ohjelmistoihin, jotta kirjanpitäjät saisivat suoraan ne ohjeet sinne järjestelmään.
Ja nyt ensimmäisenä on toteutettu Fennoa-integraatio, joka on joskus aikoinaan toiminutkin, mutta me uudistettiin se yhdessä Fennoan tiimin kanssa. Ja jos teillä on Fennoa käytössä ja teillä on kirjurilisenssi, niin te saatte nämä kirjausohjeet nyt jo ilman mitään lisävelotuksia uimaan suoraan sinne Fennoaan. Eli kun valitsette sieltä tilin, niin teillä on painike, josta saatte ohjeet siihen saman näkymään. Päivitin eilen tuonne kirjuriin, siellä on tukiosio, siellä on ohjeita, niin sieltä löytyy ohjeet tuon Fennoa-integraation aktivoimiseen. Ja jos sen kanssa on haasteita, se vaatii muutaman nippailun myöskin Fennoa puolella, että saa oikeudet annettua, niin voitte laittaa minulle vaikka sähköpostia, niin pidetään vaikka pieni palaveri ja katsotaan, että saadaan se aktivoitua. Ja mitä muuta on tulossa lisää, niin tuo sisältö, tietysti se yksittäinen tärkein asia kirjurissa, niin sitä laajennetaan jatkuvasti ja pyrimme siihen, että se on jatkuvasti ajantasasta ja kuranttia tietoa, mitä kirjurista löytyy. Mutta nyt Matti voisi esitellä Kysy kirjurilta chattia lyhyesti, miltä se näyttää, miten se toimii. Se tosiaan tulee kaikille käyttäjille kohta, ja Matti voi näyttää myös tätä Dokue-integraation toimintaa, ja jos Matti sivuat tuossa Dokuen ohella myös tätä asiakaskohtaista ympäristöä, joka itse asiassa nyt jo on kaikilla kirjurissa käytössä. Kiitos Jussi. Joo, mielelläni näytän sen asiakaskohtaisen ympäristön myös täältä. Tässä näette nyt sitten ihan tämmöisen perusesimerkin tästä Kysy kirjurilla -palvelusta. Se tulee tänne alareunaan tänne näytön näkymän alareunaan pienen napin taakse sillä tavalla, että se voi suoraan tässä samassa näkymässä avata tämän chatin tai sitten katsoa tältä Kysy kirjurilta -sivulta kaikkia niitä chatteja, mitä on ollut. Ja tämä toimii nyt tähän tapaan, tämä Kysy kirjurilta, että se on tällainen tekoälyratkaisu, joka käyttää lähteenään niitä sisältöjä, joita täällä meidän kirjuripalvelussa on. Ja antaa viittauksia niihin ja sillä tavalla toimii turvallisesti ja luotettavasti. Sillä on tekoälyn luonteenomaiset ominaisuudet, eli se voi joskus vastata hyvin eriskummallisesti. Se on mahdollista, mutta me ollaan pyritty sitä tekemään sellainen, että se toimisi mahdollisimman luotettavasti näiden meidän omien sisältöjen pohjalta. Ja käyttöliittymä tässä on sellainen, että kun minä nyt kysyin täältä, mihin tilille kirjataan pikkujoulujen kulut. Ja sitten tekoäly kertoo, että pikkujoulujen kulut voidaan kirjata seuraaville tileille riippuen tilaisuuden luonteesta. Sisäiset palaverit ja henkilökuntajuhlat, edustuskulut ja kokous- ja neuvottelukulut. Ja mä voin sitten painaa tästä lisätietoa. Kun mä painan lisätietoa, niin näkymä ei muuten muutu, vaan se sitten ilmestyy tähän se lähde. Mä voin painaa edustuskulut, se menee tänne edustuskulut-ryhmään, tai sitten mä voin painaa kokous- ja neuvottelukulut, ja sitten se avaa tästä tämän. Ja tässä on pyritty tekemään sitä käytöstä sillä tavalla mahdollisimman miellyttävää, ettei tarvitse näkymän koko ajan vaihtoa ja pomppia, vaan että ne suoraan näkyisi tässä vieressä. Sitten mä näytän teille seuraavaksi tuon Dokue-integraation, minkälainen siitä on tulossa tai jo tullut, ja sitten sen asiakaskohtaisen tilan. Nyt on usein sillä tavalla, että meillä on täällä tilikartassa suuri joukko tilejä ja me ollaan valmiiksi valittu Dokuen dokumenttipohjista ne dokumenttipohjat, jotka kulloinkin voisi liittyä johonkin tiliin täällä kirjanpidossa. Esimerkiksi jos mä menen vastattavaan ja oma pääoma ja osakeyhtiön oma pääoma, mä suljen tuon chatin, niin saadaan vähän tilaa, niin se valmiiksi kertoo täällä, että tähän voisi liittyä tällaisia asiakirjamalleja kuin hallituksen kokous, osakeyhtiön perustamissopimus, varsinainen yhtiökokous, ylimääräinen yhtiökokous ja näin edelleen. Tai jos mä menen täältä, niin nämä on vaikka henkilöstökulut ja palkat ja palkkiot ja johdon palkat ja palkkiot, johdon palkat, niin se ehdottaa täällä työsopimusta. Näin. Ja sitten tämä toimii edelleen sillä tavalla, että kun mä nyt painan täältä työsopimusta, otettakoon vaikka työsopimus tästä näin. Tai jos mä mennäänpä tänne näin ja otetaan näin tilinpäätösaikana, otetaan varsinainen yhtiökokouspöytäkirja. Niin kun mä painan tästä näin ja mä voin sitten valita, että jatkanko mä ilman, että mä valitsen tälle asiakasta. Täällähän voi valita asiakkaan, mä näytän sen ihan kohta lyhyesti vielä, mutta mä valitsen tästä nyt tämmöisen testiyrityksen ja mä luon sen nyt sille.
Ja kirjataan tähän, että 23.1.2026 varsinainen yhtiökokouspöytäkirja, ja kun mä painan näin, niin sitten se avaa tähän tämän dokumenttieditorin, jossa mä voin sitten laatia korkealaatuisen yhtiökokouksen pöytäkirjan helposti tässä Docuen palvelussa. Tähän Docuen palveluun voi tutustua jo nyt siellä Docuen omalla sivustolla, tai sitten aika pian sitä voi myös kokeilla tuolta meidän palvelun kautta. Sitten mä näytän nopeasti täältä tämän asiakaskohtaisen tilan, eli tänne on tullut nyt sitten, täällä on kirjasto, missä on tämä tietopankki, ja täällä on asetukset, ja nämä oli jo aikaisemmassa kirjoitutuotteen vanhassa versiossa. Ja täällä on sitten myös tämmöinen asiakastila, keskimmäinen välilehti, ja täältä voi sitten katsoa, että mitä asiakkaita tänne on luotu, ja tästä voi lisätä tänne uuden asiakkaan. Ja tässä asiakastilassa on tällä hetkellä sitten tulee olemaan ensi vaiheessa 2 olennaista ominaisuutta ja asiaa. Ensinnäkin, että tänne voi tallentaa niitä asiakirjoja, joita on luotu tuon Docuen työkalun kautta, tai sitten sinne voi myös jatkossa ladata ihan mitä tahansa muitakin dokumentteja. Ja sitten tähän tulee tilikartan ohjeet, eli nyt täällä voi luoda niitä asiakaskohtaisia kirjausohjeita tänne palveluun, ja kun minulla on valittuna tämä testiyritys 2, niin mä ensinnäkin näen tässä kaikki ne tiliointiohjeet, joita on asetettu tälle asiakkaalle. Ja tässä näitä voi olla suuri joukko näitä asiakaskohtaisia kirjausohjeita. Ja mä oon nyt kirjoittanut tänne tämmöisen onko tämä sitten raumalaisittain kirjoitettu, että asiakkaalla. Asiakkaalla on Business Finland tutkimusprojekti, jossa ostetaan palveluita Matin Koodaus Oyltä. Aktivoidaan tänne tilille ne laskut. Tämmöinen kirjausohje. Niin mä löydän sen täältä surffaamalla tätä asiakkaan tilikarttaa ja käymällä tätä läpi, mutta mä kätevästi löydän ne myös tästä tilikarttaohjeet näkymästä. Tässä lyhyesti esiteltynä myös tämä asiakaskohtainen tila. Siirrän puheenvuoron Jussille ja käydäänkö me kysymykset läpi sitten seuraavaksi. Kiitos. Otetaan ihan lyhyt tiivistelmä, jos tässä vielä jotkut tulivat hieman myöhässä webinaariin. Eli yhteenvetona vielä kirjojen ominaisuudet ja hyödyt, eli mitä varten tämä palvelu on olemassa. Ihan ensimmäisenä tämä ajansäästö, eli tiedon löytäminen entistäkin nopeammin ja nimenomaan sen oikeellisen tiedon löytäminen. Ja sitten se käyttämisen varmuus, eli palvelussa olisi aina ajantasainen sisältö, lainsäädäntö, verohallinnon ohjeet ja muut, ja myöskin nämä ohjeistukset. Sitten tämä luotettavuus, eli kun tekoälystä puhutaan, niin puhutaan usein nyt nykyään, että kuinka luotettava se on. No meidän tekoäly on luotettava, eli se käyttää nimenomaan sitä palvelun tietosisältöä. Ja sitten vielä viimeisenä, mutta ei missään nimessä vähäisimpänä, eli tämä tietoturva. Eli koko palvelun arkkitehtuuri on alusta asti rakennettu siitä vinkkelistä, että sinne voi tallentaa myös sensitiivistä tietoa esimerkiksi asiakkaista. Ja ihan ensimmäisenä tämä 2-vaiheinen tunnistautuminen, ottakaa se nyt saman tien käyttöön. Se on käyttäjä voi myös olla vaikuttamassa tähän tietoturvaan. Ja sitten niitä kysymyksiä, eli otetaan Mattikin tuohon nyt sitten linjoille vastaamaan, ja siellä tuli ihan mielenkiintoinen kysymys Villeltä heti, että ottaako chat huomioon omat asiakaskohtaiset ohjeistukset? Ville, kiitos kysymyksestä, erinomainen kysymys. Se on juuri meidän tavoitteemme, että se chat osaisi sitten vastata asiakaskohtaisesti. Sillä tavalla, että kun siinä on kirjattu niitä erityisiä asiakasta koskevia tietoja ja myös siellä on mahdollisesti niitä dokumentteja, jotka liittyy siihen yritykseen, niin tavoite on, että se tekoäly osaisi sitten vastata sillä tavalla, että se tarvittaessa ottaa huomioon ne asiakaskohtaiset tiedot. Ja esimerkiksi vaikka kun kysytään, sovitaanpa niin, että jollakin asiakkaalla on kirjausohjeena, että aina kun on käyty ravintola Matin kuppi
kafeessa, niin ne on sitten kyllä aina edustuskuluja, että se yrittäjä vie sinne kaikki sidosryhmänsä aina syömään. Niin sitten kun kysytään, että mihinkähän se pitäisi tilioida, niin se tulee sitten sieltä oikein. Samoin tämmöisenä ennakkotietona, niin jossakin vaiheessa voi sitten myös, uskaltaisin näin luvata, että sinne voi myös lähettää tositteen kuvan tai tositetiedoston siihen chattiin, ja sitten se ottaa huomioon asiakaskohtaiset ohjeistukset ja sitten kertoo, että mitä asioita pitäisi ottaa huomioon sen tositteen tilioinnissa ja kenties, että mille tilille se tulisi kirjata. Hyvä, Onko niin, kiitos. että meillä ei ole tällä hetkellä muita kysymyksiä, mutta nyt olisi kyllä hyvä hetki, että kysykääpä, jos teillä on kysymyksiä mielessä. Tämä oli hyvä kysymys. Itse asiassa kävi minullakin mielessä mainita, eli mihin muihin ohjelmiin on integraatioita tulossa? Haluatko, Matti, kertoa oman kantasi, niin minä jatkan sitten siitä. Me toivotaan toki, että mahdollisimman moni kirjanpito-ohjelma tekisi tällaisen integraation, mikä on Fennoassa jo, että sinne voi saada niitä tiliointiohjeita. Ja meillä on keskusteluita ollut menossa, ja siinä DashDocs AI-projektin puitteissa tehtiin integraatioita jo muun muassa NetVisoriin, Vivaldiin, ProCountoriin, Easoriin, mutta tämä kirjuripalvelusta on tällä hetkellä suora integraatio vain Fennoaan. Ja te voitte auttaa meitä tässä sillä tavalla, että jos te käytätte vaikka NetVisoria, niin voitte kysyä sieltä NetVisorilta sitten, että ettekö te voisi tehdä integraation tuohon kirjuripalvelun tiliointiohjeisiin. Ja meillä on vielä ainakin 2 asiaa tai 3 asiaa, jotka me mielellään integroitaisiin yhdessä ohjelmistoyhtiöiden kanssa sinne palveluihin, nimittäin nuo tiliointiohjeet tilikohtaisesti ja tiliryhmäkohtaisesti. Myös toi haku, että voisi helposti löytää sen tilin, johon tulisi kirjata joku. Niin se myös integroitaisiin mielellään, ja sitten vielä kenties jatkossa tuo kysy kirjuriltakin voitaisiin integroida näihin palveluihin, jos nämä ohjelmistoyritykset niin vain haluaisivat. Eli positiivista painetta siihen suuntaan, että olkaa vaikka yhteydessä ohjelmistotoimittajan yhteyshenkilöön ja kertokaa, että ovat yhteydessä meihin, niin varmasti saadaan hommaan vauhtia sitä kautta. Ja sitten oli kysymys noista asiakirjoista, eli saako asiakirjat tehtyä myös ruotsiksi tai englanniksi? Erinomainen kysymys, ja minulla on onneksi mukava vastata siihen, että meille tulee tarjolle tuonne palveluun teknisesti ottaen kaikki ne Dokuestakin löytyvät dokumenttipohjat sillä tavalla, että meidän on mahdollista myös siellä avata ne dokumenttieditorit ja asiakirjatyökalu myös ruotsiksi tai englanniksi. Ensi vaiheessa me ollaan tehty siihen nyt suomenkielisten työkalujen avaaminen, mutta minä otan tämän kysymyksen huomioon ja lupaan todeta, että voitaisiinko me tehdä se myös ruotsiksi ja englanniksi helposti tuonne palveluun. Kiitos Susanna kysymyksestä. Asia on nyt otettu huomioon ja me yritetään tehdä siitä sellainen, että sinne piakkoin voisi tehdä myös ruotsiksi ja englanniksi. Kiitos kysymyksestä ja toiveesta. Hyvä. Ja seuratkaa meidän viestintää, meidän tiedotteita. Me tulee aika nopealla aikataululla tätä uutta tuonne palveluun ja yrittäkää pysyä perässä, mutta tosiaan nyt kehitetään tätä yhteistä palvelua nimenomaan tätä käyttäjiä kuunnellen, niin saatte sitten otettua palvelun käytöstä mahdollisimman suuret tehot irti, kun tiedätte, mitä kaikkea uutta siellä on. Ja tässä ruudullakin on näkyvissä yhteystiedot, eli mitä ikinä teille tulee palveluun liittyen kysymyksiä tai jos tulee ongelmatilanteita tai muuta, niin siellä tukipainikkeen alla löytyy yhteystiedot, että jos tulee teknisiä ongelmia tai muuta, mutta tämmöinen yleisluontoinenkin osoite, että tuo myynti
osoite tulee sitten minulle ja kollegoille, ja sitten tuossa on vielä minun henkilökohtainen kännykkänumero, että saa suoraan kiinni. Ja sitten sellainen vinkki, että jos teillä on yrityksessä vähän tarvetta katsoa palvelua vielä lisää ja keskustella sen käytöstä, niin varatkaa vaikka sieltä meidän kirjuri.fi etusivulta. Siellä on tällainen 15 minuutin esittelyvarauspainike, niin sieltä voi kalenterista täpätä suoraan ajan mun kalenterista, niin katsotaan asioita sitten yhdessä, mitä ikinä sitten koskeekin. Niin ei jää sitten mitään kysymyksiä vellomaan teidän porukoissa. Joo, nyt ei näytä kysymyksiä enää tulevan. Vielä mainos tosiaan sitä 10. helmikuuta pidettävästä Dokue-webinaarista, eli meidän etusivulta myöskin voi ilmoittautua sitten sinne. Kerromme sitten tästä sopimus- ja dokumentti-integraatiosta sitten siellä tarkemmin lisää. Kiitoksia omasta puolesta. Oli mielenkiintoista, pysyttiin aikataulussa ja saatiin ihan mielenkiintoisia kysymyksiä. Ottakaa tosiaan matalalla kynnyksellä vaan yhteyttä sitten asiassa kuin asiassa. Joo, kyllä. Ja kiitos minunkin puolestani teille kaikille ja ollaan yhteyksissä. No niin, terve ja kivaa päivänjatkoa kaikille.